Kiinnittäkää turvavyönne, nimittäin tänään te tulette näkemään muun muassa onnenkyyneläitä, huikeita frisbeegolf-suorituksia, nainen vastaan autokilpailun ja totta kai paljon paljon muutakin. Eli tervetuloa uuden videon pariin ja tänään vuorossa on urheilun uskomattomia hetkiä. On lajista lajiin aivan spesiaaleja, joten nyt kannattaa pysyä mukana. Ja hei, jos tykkäät tästä videosta, saat mulle hyvän mielen. Se on ilmasta, joten tee se, jos vaan suinkin pystyt. Ja lähdetään asiaan. Ja ihan ekana suunnataan koripallokentille, nimittäin LeBron James. Kaveri, joka harvoin jää kakkoseksi, joutui tällä kertaa nuolemaan näppejään. Now it goes. And oh my goodness, what a basket! We gotta see this. Murray is attacking. Look at him go up. No, I'm not gonna dunk. Not gonna use with my left. Siis herra jestas, mikä pomppu tuolla kaverilla on. No, miten sitten frisbee golf? Aika trendaava laji tällä hetkellä musta tuntuu. Ottakaapa tästä. Wow, yksinkertaisesti käsittämättömän hieno heitto. Kerro muuten kommenteissa, paatko sä frisbeegolfia vai et? Sen sijaan aitajuoksu, se ei ole ehkä niin yleinen harrastus, en ainakaan tiedä itse ketään, joka harrastaisi aitajuoksua, mutta rankka laji ja jotta sä voitat siinä, sun pitää tehdä kaikkesi ja tämä kaveri teki juurikin niin. Oi vitsi, ton jälkeen varmaan paikat vähän hellänä. No mut toisaalta, voitto varmasti lievittää pikkusen kipuja. No seuraavaksi vähän kosketampi tarina vuorossa, nimittäin painonnosto. Tää kyseinen kaveri, jos täytän kohta klippiä, lupasi voittaa kyseisen olympiakullan vaimollensa, mutta valitettavasti hänen vaimonsa kuitenkin menehtyi vähän ennen tätä kisaa. Siitä huolimatta kuitenkin äijä meni ja hoiti homman kotiin. Oi että, silloin vielä tuossa toi vaimon kuvakin ja kaikkea, siis todella iso respect tälle kaverille. No, meillä oli jo yksi koripalloklippi, ja siinäkin on näyttänyt vähän siltä, että kaveri osaa melkeinpä lentää, se pomppu oli niin valtava, mutta verrattuna tähän seuraavaan klippiin, niin se ei ollut vielä mitään, mitä tulee pomppuun ainakin, nimittäin tsekatkaa tää ja kysykää sä jälkeen, että miten. Free throw. Miten on edes mahdollista? Jos toi on mahdollista, niin salee kohta ihmiset osaa jo lentää. No hei, mitä olisi urheiluvideo ilman jääkiekkoa? Tuskin yhtään mitään. Etenkin jääkiekkomaalivahdit. Suomellakin on pitkät perinteet NR-veskoista, joten ottakaa tästä ja nauttikaa aivan huikeasta torjunnasta. Ehkä tossa oli pikkusen tsäkääkin mukana, että miten hän sai napattua tuolta just oikealla tavalla, mutta silti en ota mitään pois missään nimessä, että aivan huikeeta veskatyöskentelyä. Ehkä mä oon vähän vahingoniloinenkin tässä näin. Eihän toi nyt kivalta tunnu varmasti, mutta toi oli totaalisesti vahinko. Ja heti on kaveri menossa pyytämään anteeksi, että ei todellakaan ollut tarkoitus. Se oli kyllä todella hyvä osuma, että tämä kaveri on niin taitava, että vaikka ei yritä osua, niin siitä huolimatta napa kymppi. Palataan vielä hetkeksi frisbeegolfiin, nimittäin tässä lajissa kaatuminenhan on aika normaalia varmaankin, että kaikki, jotka on pikkusen pelannut, niin varmasti on joskus kyllä kaatunut kiekkoa heittäessään. No tässä seuraavassa klipissä kuitenkin oli onni onnettomuudessa. Sehän oli aikamoinen kiskaso, että ehkä pikkus oli tuuriakin mukana tässä, mutta varmasti myöskin roppakaupalla taito, että mitä haluat taaskaan ottaa pois miltään tämän videon huippusuoritukselta, että aivan törkeen kova heitto. No mutta hei, ootko sä koskaan miettinyt, että kumpi on nopeampi lyhyellä matkalla, huippunaisjuoksija vai Nissan GTR-auto? Saat ihan kohta vastauksen tähän. Totta kai pitkällä matkalla auto menee mennen tullen ohi, koska no se on auto, mutta tämmönen pieni matka edes takaisin, niin juoksijat varmasti on chanssinsa ainakin, ottaen huomioon, että autolla kestää kiihtyä hetken ja sitten vielä pakittaa uudestaan. Four-wheel drive and in a 16-meter drag race, the fastest road car
in the world, I know I've tested that. Vaikea kyllä ainakaan itseni uskoa, että toi juoksija voisi päihittää auton, joka on maailman nopein auto tuolla kyseisellä matkalla. Put your hands together for Michelle Jenica, who's race sportingly wearing a bikini. No niin, ja lähdetään nyt sitten hommiin, kunhan molemmat on valmiina. Okay, right. That's the warm-up routine. You can see it on the internet. I just sit here and just watch this, actually. Kyllä mäkin ehkä mieluummin olen siitä miehen asemassa, että tuolla autossa on aika chillia olla ja ei tarvi mitään sen erityisempiä lämmittelyjä, kunhan vaan starttaa autoon ja kaikki on valmista. I'm in drive, I've got the three central buttons down, I'm gonna pull both paddles together, left foot on the brake, okay. Nyt se on sitten menoa. Oh yes, I am in the lead! Past the 50 meter board. miten ton naisen pitäisi niinku pärjätä tässä? Siis toi autohan sinkoo silleen fiu vaan painaa menemään. Toki vielä on sama matka taaksepäin, että tässä on ton juoksijan ainoa chanssi, koska autolla voi kestää hetki. Tosin kyseessä on niin huippuauto, että se kyllä varmasti myöskin pakittaa tosi nopeasti tosta. Et ainakin tää niinku toiseen suuntaan niin aika epäreilu kilpailu, pakko sanoa. Et nainen, hyvä kun pääsi pari metriä eteenpäin, ja hän on kuitenkin huippunopea juoksija, pitää muistaa se. Ja silti, ei mitään chanssiä. Past 50 meter board, into reverse, oh she's back in the lead! Hetkinen, toi nainenhan meni paljon lyhyemmän etäisyyden ja kääntyi sitten. Ehkä toi saa vähän tasotusta siinä, että toi mies meni yli ton kyseisen viivan. Oh she's back in the lead! Come on car! Yeah! Ja fiu. Ei siinä sitten loppujen lopuksi taas mitään jakoa annettu loppujen lopuksi. Vähän nyt tuli huijattu olla. Mä jotenkin odotin, että taisi olla tiukempi tää kilpailu, mutta toisaalta mä alussa myöskin sanoin, että tässä on kuitenkin huippunopea auto vastassa, joten ei ole kovin reilua pistää ihmistä sitä vastaan. Vähän sama periaatteessa, kun olisi joku huippupainonnostaja versus joku nosturi. Se nosturi on kone, niin se todennäköisesti pystyy nostamaan enemmän, jos se vaan suunniteltu silleen, että se pystyy kantamaan isoja painoja. No totta kai se nosturi nostaa isoja painoja, koska se on se ainoa pointti, nostaa tavaroita. Olisi aika huono nosturi, jos se ei pysty sitäkään tekemään. Kommentoi alas nosturi, jos nipuks on vähän tyhmä. Sorry about that. A loser! Olipa se kiva. Looseri, mikä muukaan. The question is, did Jeremy organize that rather pointless race just so he could see Michelle's warm-up routine? Se on erittäin hyvä kysymys tähän loppuun esittää vielä. Et mikäköhän oli tämän kilpailun oikea motiivi, et kun ei tässä kuitenkaan juoksijalla ollut loppujen lopuksi mitään chanssia. No mutta hei, tiivistettynä urheilu sattuu ja tapahtuu. Urheilu on hieno asia. Olisit kyseessä mikä vaan laji, niin fantastisia hetkiä nähdään koko ajan. Ja ainakin itse nautin näistä klipeistä suuresti, koska en itse pysty mihinkään vastaavaan, niin mä voin vaan ihastella, kun muut tekee paremmin. Tämmöstä kuitenkin tällä kertaa. Hei, jos tykkäsit videosta, niin no tykkää viimeistään tässä vaiheessa. Mä tiedän sen, että tykkäsit, tilaa kanava tosta alta, jos haluat nähdä jatkossakin videoita. Se olisi kuitenkin ensi video ja siihen asti se olisi moro.